Heräätkö ikinä keskellä yötä? Ja kaikkialla on ihan hiljaista. No, todellisuudessa ikinä ei ole täysin hiljaista. Sun jääkaappi surisee, sun tietokoneen tuulettimet pitää ääntä, ja ulkona linnut laulaa ja autot liikkuu. Mutta silti yöllä on oudon hiljaista. Mä oon elänyt suurimman osan mun elämästä yöllä tässä hiljaisuudessa. Ja suurin osa mun kavereista on just niitä, jotka oli öisin hereillä, meni 6 nukkumaan, eikä herännyt kouluun ennen 12. Tiedätkö sä, mikä on parasta puuhaa juuri tähän pimeyden ja hiljaisuuden aikaan? No, pelottavat pelit. Joo. Tuolla on naama toisella näytöllä! Helvetti! Kattokaa tota... Mä tosiaan aika lailla luovutin pelivideoiden tekemisen kanssa jo ajat sitten. Tän oikeastaan en luovuttanut, ne löytyy mun kakkoskanavalta. Mutta tää peli sopii sen verran hyvin tähän kanavan aiheeseen, että mä päätin tehdä tästä videon. Kyseessä on siis peli nimeltä Kinitopet, joka perustuu oikeaan Bonzi Buddy-nimiseen haittaohjelmaan, joka on ollut suurimmassa osassa mun virusvideoista. Apina? MANKI! Bonzi Buddy oli siis tämmönen hauskan näköinen apina, mitä markkinointiin ystävänä, joka auttaa sua selaamaan internettiä. Mutta todellisuudessa Bonzi Buddy myi sun tietoja ilman lupaa ja täysin laittomasti, sekä yritti huijata ihmisiä lataamaan erinäisiä sovelluksia ihan Windows-pop-appien näköisillä ilmoituksilla. Tosiaan mä en halunnut spoilata itteeni kauheasti tästä pelistä, koska ei se sit varmaan olisi läheskään niin pelottava. Mä tiedän vaan, että tää tapahtuu suurimmaksi osaksi sun tietokoneen työpöydällä. Jos sulla ei ole live-striimaus tila päällä, niin tää peli doksaa sut. Eli me katsotaan doksaakse, mut tietääkse missä mä asun. Ja sitten taas jos sulla on se striimaustila päällä, niin tää äijä reagoi jotenkin siihen livestriimiin. No mut kuitenkin, eikö mä mennä selvittämään, että mitä täällä tapahtuu ja katsotaan mitä tää äijä on keksinyt meidän varalle. YouTube on ottanut mainokset pois randomisti mun videoista nyt, jos mä oon näyttänyt noita mun tarroja, niin mä en voi näyttää miten ne kimaltaa, mut käy tilaamassa tarroja jusunbalsit.com, jos haluat tukea tätä kanavaa koodilla jusu -16% yli 5 tarran tilauksista. No niin. Damn, tää on oikeastaan aika sick. Aika hullu animaatio, legit. Oho, meitsi. Paitsi siinä ei oo mun koko nimi. Mikä mun salasana on? Paskaripuli. Yes, let's fucking go, arvasin ykkösellä. Tää on mun taustakuva. Follow your dreams. Welcome back. Selvä, eli nyt meidän pitää tutkiskella paikkoja. Holy shit, 3D pinball! Let's go. Mä tykkään kuin tää on tää sama ratakin, mitä vitus ne on saanut käyttää tätä. Ei! Ei! Mitä vit... Toi oli kusetusta. Nyt oli kusetusta oikeesti. My computer avaa mun oikeen tietokoneen. Niinku se avas mun vitun Explorer, mikä toi on suomeksi. En mä tiedä, mä en oo käyttänyt Windowsia suomeksi vuosiin. Tää näyttää mun kamerankin jossain kohtaa, ainakin tän mukaan. Jusu. Löytyyks täältä mitään Jususta? Images of Jusu. Jusu videos free download. Shop online for Jusu. My Picturessa avaa mun oikeet kuvat. Nyt me ollaan jumissa täällä vai? Selvää. Oh. Ala huuda mulle. Mä en tykkää, kun tää huutaa mun korvaa. Thank you for choosing Kinitopet. To start your download, press the button labeled download now. Tää on ihan niinku Bonzi Buddyn nettisivu. Legit. Nyt on kyllä niin Windows XP-latausruutu, ettei mitään rajaa. Se on Jusu. Oh, hello there. Oh, se aloittaa ihan niinku Bonzi Buddy.
Oh, hello there! Thank you for waking me up! Mä en voi pistää äätä! Enkä öötä. Enkä ruotsalaista oota. Mun pitää keksiä jotain hauskaa! Joten kaikkien katsojien pitää nauraa sille, mitä mä kirjoitan tähän. Jos ei se on Matti Nykänen, niin kuka se on? Se on Toivo Vuori. That's strange. I have never heard of that name before. Are you sure that this is your real name? Joo. Okay, now this one is tricky, so get ready. If you could have any superpower, what would it be? Tää on aika paha. Supervoima, Batman. Eli mun vanhemmat ois kuollu ja mulla ois paljon rahaa. Mun mielestä ois hyvä supervoima. Well, you see, my house has not been kept in the best shape. Well, that's a shame. To start, could you help me by dusting the place down and giving it a good scrub? Wow. Kuka siellä oli? Jos tarvitte seinän maalatuksi, niin soittakaa meitsille. Tää on se lopputulos. You've done a great job. Next, could you decorate the place a little? Okay. Tää rupee pitään ko... Tää liikuttaa mun hiirtä itsestään. Moro äijällä. Thank you for helping out Sam. OK. Tää on BMW! Tää on BMW! Wow! That's amazing! Next, could you make me a bicycle? Meitsi hoitaa. Siellä on jonkun maksa. Okei, te ette näe tota, mut... Mulla on silmä mun toisella näytöllä. Okei. Congratulations! You have completed all of my tasks! Thanks for helping me out! We are in the middle of a really fun game here. There really isn't a need to be checking emails at the moment. Anyways, musta tuntuu, että se sähköposti yritti varoittaa mua. So just continue your last task. Thank you for helping out, Jake. Mitä toi QR-koodi tekee? kinitopet.com/keyboard. Are you still there? Se vie mut nettisivulle, missä on näppäimistä. Kinito wants to play a fun game with you. You must hide. Okei. Jokin etsii minua. Toivotaan, että ne on ne milfit mun alueella. Okei. Tää on tämmönen ihan pieni ikkuna. Ja mun kaikki ikonit työpöydältä on kadonnut. Ööö.
Mikä tää on? Tää laittoi mulle tietokoneelle jonkun videon. Founded by the Kinito brothers in the early 70s, the Kinito Leisure and Entertainment Company has been grounded in its manufacturing of lovable characters. Kinito Leisure and Entertainment Company, innovating for a better tomorrow. Ja nyt se video katosi. Hyi helvetti, mitä helvettiä. Älkää nyt laittako tämmöstä. It seems that our last session was cut prematurely, but don't worry, as I'm working better than ever now. Siitä saat. Ja siitä! Ota siitä! Vasen oikee, vasen oikee. Let's start with some easy ones to get the ball rolling. Okay, question one. Is everything going smoothly for you today? Ei, mä luulin, että mä olin jättänyt mun kameran laturin kajaaniin. Se oli aika paha. Se olisi ollut aika paha. That's a shame. But don't worry, as I'll make it my mission to change that. Would you say you have enjoyed using Kinito Pet? Jos mä sanon ei, suuttuuko se? Mä haluun sanoa ei, että se suuttuu. No. Okay. Well, this will help to solve that issue, as these questions will allow me to learn and adapt making your okay, sitä ei haittaa, se ottaa kritisismi so hyvin vastaan. By the end of, who is your best friend? Mä haluisin listata monta ihmistä, mutta mä pistän tänne arsin. Perhaps you didn't hear my question. Aha! Se haluaa, että mä sanon Kinito Pet. Miks sä laitat mun volumea kovemmalle? Et sinä. Mä sanoin et sinä. Mä sanoin et sinä. Musta tuntuu, että se haluu taas, että mä sanon Kinito Pet, mut mä sanon kyllä CS. Amazing. That game sounds... Okei, se oikeesti on mun lempipeli. Tears of the Kingdom. Tears of the Kingdom on mun top. Paint me a picture that represents happiness. Mä piirrän Olavin. Meitsin 5-vuotiaan piirtotaidoilla. Mä oon pahoillani, jos linnut herää, kello on nyt 5 aamulla, niin ne haluis aamupalaa kohta. Siinä on Olavi. Kaunista. I'm not really sure how the color black expresses happiness, but sure. No se on oikeesti niinku osittain valkoinen kanssa. Täällä nyt äijä siinä vittuile. Mun pitäis piirtää kuva tästä. Se haluaa kuvan tästä, mutta mä piirrän orsin. Huh. That doesn't look niin mä tiesin, like mähän me. Sanoi. Oh well, you can always practice. All right for your last paint. Kuka seisoo mun takana? Ei kukaan. Joo.
Nyt se avasi mun oikeen peintin! Are you really Toivo? Vuori. Are you really Toivo Vuori? No en taida olla kyllä. Musta tuntuu, että mä saatoin kusettaa sua. Mä oon pahoilla, niin sä olit pelottavaa. Mä valehtelin mun nimen sulle. Sitten? Mikä vika? Oh dear. That's not right. I am super sorry about all that. That really wasn't supposed to happen. Oh well, I think it's best if we just leave these painting tasks for now. Mä asuisin jossain lämpimässä palvorannassa, menisin joka päivä uimaan. Then press OK. Ah, a remote island. What a wonderful choice. Olavi. Ehdottomasti like Olavi. Now, handsome what man. What would you call this pet? Really try to think of a good name for it. No siis, Olavi. Wow, that sounds like a great name for your pet. Kalapuikot. Näin. Let's go. As you have been watching me, I have grown curious to what you look like. And since we are friends and all, I thought you wouldn't mind. No. So, can I see your face? Niin, mun puolesta joo, mut mun pitää laittaa kamera kiinni. Äijä, mun kamera ei taida olla kiinni. No en mä kerennyt vittu ottaa sitä. Kattokaa mun webcamia, mitä mieltä ootte. Nyt se ei oo enää päällä. Mä näen sen, siinä ei pala enää valo. No on tää linnut. Nää. Onko herra eri mieltä? Pahin pelko. Mä en kyllä tiiä oikeesti. Toi on feikki puhelin. Soiks jollain toisella näytöllä taas? Ei. En mä tiedä. Kissat. Pelkään niitä ihan vitusti. Oliks noi kissan kelloja? Oliks noi kissan kelloja? Joo. Tuolla on naama toisella näytöllä! Hyi helvetti! Kattokaa tota mitä vittua! Hyi helvetti! Mitä vittua? John China! John Saina! Hui vittu. Rip meitsin näyttö. Joo. Näyttö meni paskaksi, ei voi mitään. Todennäköisesti en. Okei. Okay. No mä kyllä enää on oikein, että kyllä mä lapsena vähän sitä pelkäsin. Let's find out. Okei. Okei, missä me nyt ollaan? Tää näyttää ihan siltä Five Nights at Freddy's makuuhuoneelta. Hyvää päivää herralle.
Kinito Pet Real? En mä tiedä, ite oisin noussut tästä sängystä tässä vaiheessa jo niinku. En mä tiedä, mitä tää äijä tekee. Ah, no moro. Onpa kiva tavata sinua myös. Nythän tietää miltä... I am inside. Inside what? Welcome back. Looks like there was another error. Totta. My apologies. However, I may have a way to make it up to you. Okay. Because you answered all my questions, I wanted to give you free access to the Kinito Pet. Hyvä. The Kinito Pet Friendship Club. Can generate and execute his own code. Kuulostaa tosi lupaavalta, että tekoälytietokoneohjelma voi kirjoittaa itse omaa koodia, mutta antaa palaa. I just need your address so you can officially become a member of my friendship club. Röllitie 69A, Oulu. Mikä on Oulun postinumero? En mä tiedä, 37600, se on ihan hyvä. Suomi. Hey, it seems like you made a mistake when filling out your address. But don't worry, and I will just correct it for you. There. Joo, no se on... Se on suurin piirtein, missä mä asun, joo. Olet aivan oikeassa. No ei se nyt koko mun osoitetta tiennyt. Ei ollut edes oikea postinumero. Ei toi ole kauhean hyvää doksaamista. Could you just open the app called Command Prompt for me? Okay. Amazing. Now whenever you're ready, could you just type the command? Tää haluu, et mä kirjoitan mun oikeeseen Command Promptiin tän. No okei. Okay. Echo. No. Echo is recognized, but I don't feel like running it. Okei, okay, IP-config toimii. Color A1. Okei. Ole hyvä. I guess. Thank you so much. We are going to have so much fun together. Everlasting fun. Tuo oli hyvä kirjoittaa IP-config tohon, niin joudun sensuroimaan ton. While you were young, I have been creating my own little program for you. Okei. Okay. I'll start booting it up now, but it will take a short while to compile all the code. Tää on mun siis tää meni nyt tästä pelistä mun Oh, just before I forget. We wouldn't want anything to take your attention away from my program. So we can just get rid of these unnecessary distractions. Se poistaa mun Steam-kaverit. This is your world. A game I made entirely for you. Toivo Vuoris World. No niin. It even has your name in the title. Jep, niin on. For the controls, I looked in your files, where I detected other first-person games. Okay. And so, I tried to mimic the control scheme of them. That way you would feel most comfortable. Se on faktuaalisesti totta, mulla on paljon FPS-pelejä mun koneella. Jos mulla on erilaisia pelejä mun koneella, niin tekeeks tää erilaisen pelin mulle? Welcome to Toivo Vuoriland. Let's go. Mitäs täällä teltassa on? If you ever get bored in this world, I could just make a new one for you. As with all these infinite adventures, you would never need a reason to leave. Mä voin istua tässä pelaamassa tätä koko päivä. Tää on ihan vitu hyvä.
saw which games you had on your system. Okei. Okay. Kyllä, olet faktuaalisesti oikeassa. Jos mulla olisi joku League of Legends koneella, niin olisiko täällä sit League of Legends? Let's get ready for the ride of your life. Selvä, mennään. Mikä vitun dieselimoottori tää on? Not to worry, I have an idea. There, much better. Selvä. Welcome. Isn't it just wonderful? Onks tää Animal Crossing? It's the place you said you wanted to live. Ah, totta! Remember? When you answered my questions before, you said this was your preferred environment. And I have another surprise for you. Okei, okay, mitäs ihanaa hän on keksinyt? On this X. Trust me, this will be worth it. Nää ei oo kyllä palmuja. Alright. Now, I'm just going to turn off your monitor. Niinkö meinaat? Se pisti muuten oikeesti sen kiinni. Ei kai tää lopettanut mun kuvaamista. Se pisti oikeesti mun näytöt kiinni. Mulla on no signal joka näytöllä. Legit, se pisti mun kaikki näytöt. Okei, okay. Mä olen takaisin. Niinku se legit disk... Se ei vaan laittanut näyttöjä mustaaks, se legit disconnectas ne. Niinku legit disconnectas ne. I really took the time to personalize this. Even the weather was to your preference. So I hope you enjoy. Okay. This door is locked. Looks like this one is also locked. Okay. Mun unelmäkämpässä on lukittuja ovia selvästi. Olavi! What a happy painting. It is Olavi. Super Toivovuorianter ability to Batman. Taavi. Kurdo Rambo. Musta tuntuu, että Paulin pelivideot. No mitä äijä? Sillä on oikeesti Paulin pelivideot kuva. What the hell? Feikki. Okei, mulla on niin paljon Steam-kavereita, että mä en tunne näitä ketään muita, mutta Paulin pelivideot pääsi tänne. It is full of kalapuikot. Let's fucking go! Let's fucking go! Tää on mun unelmakämppä. No cap. No cap. Siellä on Paulin pelivideot ja jääkaappi täynnä kalapuikkoi. Avain. Aivan, tää menee niihin lukettuihin oviin varmaan. Mä oon niin älykäs. Se vaati multa about 2 sekuntia miettimistä. What a wonderfully designed room. Aivan, tää on se huone, minkä mä tein. Designer made this one. Tää on se huone, minkä mä tein. Totta. It is full of kalapuikot. Oh, what a nice cat house. Looks like Olavi the Olavi is out at the moment. Toi on paha. Missä on Olavi the Olavi? It's too late. Try again. The fountain is the key. Okay. Siinä olin minä. Multa alkaa akku loppua kamerasta. Mä saatan joutua kohta lopettaan tän video. Okei, me ollaan ullakolla. Täälläkin on avain. Tässä on se polkupyörä, minkä mä tein, ja ne robotit ja kaikki. Tää on paha. Pitää toivoa, ettei lopu kamerasta akku kesken. Muuten harmittaa. Se vilkuttaa nyt punaista patteria. Listen, I have been thinking for a while. Okay. About how much fun we have been having. Joo. And how I would never want this to end. And since I have made a place perfect for you with everything you would ever need, nee. I was wondering, will you stay with me? In this house, in this world, just think of all the adventures I could generate. Nah. What? Nah. What do you mean, no? After all we have been through, you would want to leave.
Do you realize how little power you have in this situation? It was never a question. I just wanted to give you an easy option. I suppose it's time. No, you chose not to stay with Kinito. Ei, multa loppu akku. Oli tosi mielenkiintoinen peli oikeesti, täytyy sanoa. Harmi, että kamerasta loppu akku kesken ja sitten mun näytön rekordaus ei kuvannut lopputekstejä, mutta kuitenkin, jos te haluaisitte nähdä live-striimissä, että mitä tää tekee, kun mä live-striimaan, me voidaan testata sitä joku päivä. Kuitenkin, se oli Jussikalla täällä taas, kiitos ja moi!